penkki oli käännetty kasvot järvelle päin ja mä ajattelin, että nyt mä en jaksa houkutella ihmisiä. Että siis eihän tähän ole pysähtynyt juuri kukaan ilman, että mä otan ensin kontaktin ja kutsun mukaan. Että se vaatii sen, että vaikka tää on jo tullut näille tässä puistossa liikkuville tutuiksi. Sitten tietysti jos joku tulee toisen tai kolmannen kerran, niitäkin nimittäin on, niin he tulee suoraan, mutta muuten vaatii sen kontaktioton. Jatkuu toiselle puolelle myös. Tässä on ihan faktisesti 20 eniten lainattua teosta. Joo. Mutta siinä on tommonen mutulista noilta kirjastonhoitajilta, että mitkä tiskillä liikkuu ahkerasti teoksista, niin ne on mulle koonnut tämmöisen listan ja mä oon koonnut sitten näitä kirjoja. Ja sitten ne vaihtelee aina päivästä. Niin sä luet jotakin, milloin mitäkin vai? Joo, se kun pysähtyy tähän, näin saa valita kirjan ja kohdan, mistä lähdetään liikkeelle. Tämä kirja on Kari Hotakaisen Ritva, VSOY:n julkaisema kirja, julkaistu 1997. Pertiltä irtoaa. Eräällä huoltoasemalla oli töissä vain yksi ihminen, Pertti Jokinen. Pertillä oli hikinen musta pää ja likaiset vaatteet ja vahvat kädet, eikä mitään isää tai äitiä, ja hän pystyi yksin tekemään kaikki huoltoaseman hommat. Pertti jakoi bensaa, paistoi pullat, poltti päreensä, maksoi laskut, ajoi autot, joi kahvit, purnasi bensan hinnasta, vaihtoi renkaat, söi sämpylät ja unohti lompakon auton katolle. Kenenkään ei tarvinnut käydä huoltoasemalla, koska Pertti teki kaiken. Etelä-Haagan viisain ihminen, psykologi Sara Heinä-Hookana-Kekkuli, tiesi, että Pertistä oli tullut tommonen, koska se ei saanut lapsena tehdä mitään. Nyt piti sitten tehdä kaikki. Hookana-Kekkuli ei ollut pistäytynyt Pertin lapsuudessa, mutta hänellä oli kirjoissaan monia värikkäitä kuvia samanlaisista lapsista, jotka jo pienenä leikkivät tappajasilpojia ja kaatavat kalanmaksaöljyt kukkaruukkuun. Hookana-Kekkulin mielestä Pertti Jokinen pitäisi viedä johonkin taloon, missä hän saisi rauhoittua ja katsoa seinää, ja sen jälkeen Pertille pitäisi hankkia ruutuhousuihin pukeutunut isä ja tuuliasussa viihtyvä äiti. Pertti sanoi, ettei hän halua mihinkään taloon, koska seinien kattelu ja rauhoittuminen eivät ole kunnon hommaa. Eikä Pertti halunnut isää tai äitiä. Hän oli nähnyt kirjastossa kuvia sellaisista. Pertti kertoi Hookana-Kekkulille, että hän nyt toistaiseksi kattelee tätä huoltoasemaa, ja jos tämä ei lähde kulkemaan, niin sitten voidaan palata uudestaan asiaan. Kaikki oli hyvin ja onnellisesti, kunnes eräänä päivänä Pertti vilustui pahasti. Kuume nousi niin korkeaksi, ettei hän kerta kaikkiaan jaksanut tehdä kaikkea. Sämpylät jäivät yhden puraisun jälkeen pöydälle, bensan hinta laski, kahvit väljähtyivät kuppeihin, yksinäiset tupakat kärsivät siellä täällä ja pesemättömät autot murisivat tyhjäkäynnillä Pesukadun jonossa. Jari Tervon myyrä. VSOY:n kirja. Tämä on julkaistu 2004. Perkeleen, perkeleen, perkeleen. Herra presidentti, voinko? Ette, herra suurlähettiläs. Ette voi. Tämä on säynävä. Jonkin kulttuurihistoriallisen ja kielitieteellisen erehdyksen vuoksi sitä pidetään Suomessa kalana. Jopa tämän kokoista säynävää. Perkele näitä Kallen kalavesiä. Syönti on vasta alkamassa, herra presidentti. Minulla oli hieman asiaakin, vakavampaa. Tämän vakavampaa ei ole, herra suurlähettiläs. Teillä on 2 kuhaa, minulla 1 säynävä. Eikä tämä edes ole säynävä. Tämä on säynävän pienoismalli. Perkeleen surjanko. Haluatteko vaihtaa paikkaa, herra presidentti? Teidän kanssanne. Suurlähettiläs on suuri herra, mutta meillä Suomessa presidentti on vielä suurempi. Jos me vaihtaisimme paikkaa, minä häviäisin. Joo. Puhuja. Joo. Nämähän on muuten luettu äänikirjoiksi. Oletteko sitten tutustunut niihin? Aivan loistava. Siinä on toi Seela Sella ja Esko Roine, jotka
sinä Eila ja Rampe. Joo, itse asiassa mä just mietin, että mä ensin sanoin ei, mutta niin mä oon varmaan jotain pätkiä kuullut niin radiossa tai jotain, ollut jotakin. Joo. Joo, se on tosi hyvä. Meillä on ollut autossa mukana niitä äänikirjoja. Joo, niin lapset pitäisi itse asiassa joo. Niin, suosittelen. Joo. Niin. Haluatteko te kuunnella lisää? Jatketaanko me matkaa? Jatketaan matkaa. Ihan kiva oli kuunnella. Selvä. Kiva kun pysähdyitte. Tää on valtavan hieno paikka kyllä, että mä oon tykännyt todellakin viettää tässä näitä iltoja. Ootko ollut yksin usein vai onko se No, käynyt? kyllä mulla enimmäkseen on ollut tässä. Joo. Siis enimmillään oli 8. Multa oli niin kuin, oliko niitä nyt 3 vai 4 kolmesta eri porukasta koostu se, että se oli kyllä huippu jo. Joo. Kyllä varmaan silleen kun huutelee, että tosta Niin, tulkaa. joo. Kyllähän tässä ihmisiä kulkee joka ilta. Kulkee. Et aika hyvin otetaan kutsu vastaan. Kyllä tässä yksi sauva kävelee joka ilta. Että hän on aina sanonut tähän asti, että ei ehdi. Mulla on vielä muutama ilta aikaa. Niin, että sä sanot varaa joskus vähän enemmän, että lähde 10 minuuttia aikaisemmin. Niin. Huomaa just sillä tavalla, miten eri lailla ihmiset reagoi. Niin, joo. Niin saakin. Hänkin on kuitenkin jo tutustunut tähän, että on nähnyt niin monet kerrat tämän jutun, että tietää jo jujuun, mutta ei ole siitä huolimatta jostain syystä uskaltanut osallistua. Kiitos ja Kiitos. Haluatteko te kuunnella toisen mopolan? Tässä on yhden sivun mittainen seuraava. No joo, jos on lyhkäinen, anna mennä vaan. Mut sitten... Mä kävin konsertissa. Mun yksi työkaverini houkutteli mut Pave Maijasen konserttiin. Heti kun se konsertti alkoi, niin ihmiset rupes huajuun. Ne pääsi välittömästi tunnelmaan. Se mun työkaverinikin huaju innostuneen näköisenä. Etkö sä tykkää tästä? Se kysyi multa, kun mä seison siinä vaan niinku vaivautuneena. Ei siinä mitään vikaa oo, mä sanoin. Mennyt ottaa kalja, että pääset viilikseen, työkaveri sanoi. Mä tunkeuduin sitten sen ihmismassan läpitte eteisaulaan, jossa oli baari. Mä en oo koskaan tykännyt kaljan mausta, mä tilasin vermuutin. Kun mä odotin sitä juomaa, semmonen musta mies tuli siihen viereen ja sanoi mulle, hello. Mä vastasin, hello. Sitten mä sain sen vermuutin ja lähdin pois. Mä jäin vähän henkähtään siihen eteisaulaan ja vilkasin itteeni peilistä. Mitä varten se sanoi mulle hello? Mulla jotenkin mieliala kohos ja mä palasin sinne saliin. Mä join nopeasti sen vermuutin ja rupesin vähän liikehtiin siinä paikallani. Ei täällä kehtaa huojumattakaan olla, mä ajattelin. Aluksi se tuntui luonnottomalta, mutta vähitellen mä rupesin tottuun. Mä oon sen jälkeen kuunnellut kotona Pave Maijasen levyä. Mä kuvittelin, että mä oon siellä konsertissa ja sitten mä rupeen huojuun. Mä huojun oikein kovaa. Näkis joku nyt, niin ihmettelee.